Ja nyt sitten kaikki teräsvillaa. Reiskat ja raimoskat ja reiskat ja raimot ja reit. Laittakaa kommenttia tänne. Mitä se tuommoinen asennusjuoma on? Jossakin lasten tässä tehdään remonttia kodissa. Kyllä mä taas höpötän ihan mitä sattuu. Tarkoitus sanoa. Meinas mennä katosta läpi. Tässäkin on tämmönen... Täällä on hirveät varannot myös teräsvillaa. Mihin tätä oikein käytetään? Täällä on siis monta säkillistä teräsvillaa. Tuollakin on teräsvillaa. Tuolla on teräsvillaa. Teräsvillaa. Tuollakin on teräsvillaa. Tää menee kyllä ihan käyttöön ja säästöön. Tuota saa hävittää.